Joo, eli moi jutelmilta. Mä vaan kerron siitä, kun Ditto tuli Pokemon Go. Eli aika monet tai sille, että mä en kyllä uskon Ditto tuli Pokemon Go. Eli mä vaan kerron, että miten se löytää helpoiten. Eli se on hyvä, jos te menette satamalta tai jonnekin sellaiseen, koska sieltä löytää aika paljon Magikarppeja. Niin ne on yleensä dittoja. Tai niistä niinku tulee ditto, se vähän niinku menee sellaisessa vaaleanpunaiseksi, kun sä rappaat sen. Mutta se oli mä muistan niitä tiettyjä Pokemoneja, mitkä ne pysty olemaan. Kun ne pysty olemaan joku Bitgeus, Brio, ei mitään, mä en puhu enää. Ja jotkut sellaiset Pokemonit, niin tietyt sellaiset. Ja muuten se olisi aika tyhmää muutenkin, jos niin sä löydät sit vaikka Dragonite ja sit yhtäkkiä se löydät Ditto 10 CP, että ainakin se tuli peliin. Ja mä en tiedä, että löytääkö sitä Suomesta, mutta mä tein nyt tällaisen videon, missä mä puhuin Ditosta, mutta nähdään seuraavassa videossa.